Cioè, panico, quello adesso qui, spicchi l'uomini. Vette, vette. Vette, vette. Sì. Senti, tu li hai tutto, questo ma lo fanno, beh. Chiata. Vattamente. Asti. Tupli tu trucchia. Jätä. Jätä. Sofi, jätä. Ota mint. Ota mint. Jätä. Jätä. Hei, hei. Hei, hei. Ota mint. Jätä. Ota mint. Ota mint. Min. Sia. Mitä kamerassa? Sain sinkyt. Tuittuu. Sikkinä tuittuu. Sikkinä tuittuu kaava. Joo. Otsutsi, kus on? Otsutsi. Otsi ylös. Jaa, tupli koer. Risti. Mene vatta. Sopi. Jätä. Hästi. Ota. Jätä. Ota. Jätä. Hästi. Tupli tytrukka. Ota. Vota, jää. Mä sentin kaikki uusissa tuli niikissä, että tänään jopa niin paljon teinut. Joo, syö. Tupsi, truk. Isti, istu. Istu. Asti, tupli, istu. Joo.